Maaleja Inter! No se varmaan juontaa juurensa sinne 90-luvun alkupuolelle. Mä oon ollut varmaan itse silloin 5-vuotias suurin piirtein, kun perheen kanssa ollaan tultu katsoa näitä matseja. Ja silloin oli kyllä huikeeta nähdä se seisomakatsomo toisella puolella. Ja olympiakatsomo oli ihan mahtava paikka silloin. No joo, vähän tossa piti huijata sen verran, että löydettiin tarkka vuosi. Vuosi oli 1997 ja Jatsi pelasi täällä Interiin vastaan. Et jos mä nyt oikein muistan, niin tultiin koko perhe katsomaan peliä. Ja muistikuvat on hataria, mutta et sen mä muistan, että Jatsi voitti sen 1-0. Ja maalin teki Alvaro Mendes, joka ei sitten sen jälkeen varmaan kauheasti palloa osunut. Mutta se oli hieno hetki. Kovan jatsfanina silloin, niin ottaa täältä 3 pistet mukaan Poriin. Joko silloin nuori Furuhomi ajatteli, että hei, tänne mä tulen pelaamaan joskus? No en ajatellut. ei se niin mennyt. Kyllä mä muistan jotenkin, että se silloin ehkä enemmän just se Interi oli erityinen seura monessa mielessä. Ja just kun niillä oli se oma pussi ja kaikkea, niin se on jäänyt siitä ajasta mieleen, että jotenkin sitä piti hienona seurana. Että onni oli tietysti, että oma tie johti sitten tänne jossain vaiheessa. Pajan verskat, sitä mä en muista, oli kun Pajan verskat, mutta sen muista, että isän kanssa ollaan oltu, tultu Paimiasta kattoon ja nuori Samuli Lindelöf silloin painavialta sanoi ja nuo muut argentinalaiset Peraltat sun muut, en muista vuotta, mutta on, täällä ollaan pikkusesta lähtien käyty kattoon ja pakko mainita, että myös Tuton peleillä ollaan oltu silloin. Hyvät muistot, täällä on ollut aina hyvä meininki ja tosiaan toista puolta ei silloin ollut edes, niin oli vähän erinäköiset maisemat siinä. Mut mikä oli se vakiopaikka, mitä isän kanssa tulitte aina sitten? Tänne olympiakatsomoon tietysti ja yritettiin päästä mahdollisimman keskelle, että he joutu missä kenenkä takaa, että näkyisi hyvin kenttänä. Täällä oltiin. No tietenkin meillä kaikille turkulaisille on tuo Veritas-stadion todella rakas ja se vuonna 2003 tuli, niin Mikahan päätti silloin eka kerran korkkaamaan silloin heti uuden kentän silloin. Kerro nyt, minkälainen tunnelma silloin oli, kun sä päätit tuonne uudelle uudistuneelle kupittaalle silloin? Kyllähän se on pakko sanoa, että aina se on hienoa, kun rakennetaan uutta ja varsinkin tuo Veritaksen puoli, niin sehän oli ihan mahtava silloin, kun se tuli ja vieläkin se on ihan huikea. Hyvät puitteet on ollut ja ei mitään, varsinkin tämä olympiakatsomo, tämäkin on niinku kuitenkin, tämä on vähän niin kuin aarre meille turkulaiset, me ei mitään, pitää hyvänä tätäkin puolta. Minkä te kannattaa ostaa nyt tänne olympiakatsomon kausikorttiin? No siihen on monta syytä, että niin kuin sä sanoit, niin haaste on heitetty ja aina valitetaan, että liput maksaa liikaa, että nyt pääsee näkemään laatufudista tosi halvalla ja mä vähän niin kuin vaadin, että jokainen, joka joskus on puhunut, että menisi peleihin, jos pääsee olympiakatsomoon, jos pääsee halvalla, niin nyt on paikka näyttää, ettei ollut pelkkää puhetta. Että tervetuloa. Okei, Mika, kenelle sä heität haasteen? No mä heitän kaikille turkulaisille ja se, että tulkaa paikan päälle. Mä voin itse näyttää esimerkkiä. Mä lupaan, että mä ostan 5 kausia ja lahjoitan ne eteenpäin. Mä ostan 6. No muksua varmaan niitä myynyt, kun on toimiston hommissa. Joo, pistä nyt tää ylös sitten. Hei. 11. No Mika nyt sitten, kenelle sä heität haasteen? No niin kuin Mikakin sanoi tuossa, että kaikille turkulaisille ja ei tarvi olla välttämättä jalkapallostakaan kiinnostuneita, mutta kunhan vaan saadaan ihmisiä paljon. Tehdään tästä upea tapahtuma jokaisesta kotiottelusta ja varsinkin tämä olympiakatsomo. Tämä on upea paikka katsoa. Maaleja Inter!